Kyllä ottaa patti, kun aina pitää olla hyvää. Mä arvasin heti, että tulee hankaluuksia. Sun pitäisi oppia vähän kärsivällisyyttä. Mieluummin pussaa leipäjuustoa, kun veljelen sunkaan senkin yökötys. Epäonnistuit taas. All right. Miten tyypillistä. Rauhoitu sekunda, Seppo. No, missä me ollaan? En minä ole vihainen. Olen vain raivostunut sinun ikuiseen idioottimaisuuteesi. On aika kaivaa totuus esiin. Luuletteko leipäjuuston muuttaneen menneisyyteen? Sekin ääniä! Mä en väännä diiliä tommosen hapasilakan kanssa. Mitä vaan kysytkin, vastaus on ei! Miten nerokasta? Turha selitellä tätä luolamieskäyttäytymistä, kundit. On taas aika mitä tässä sotapolkuun veikata. Saaks mä sanoa jotain? Mitä? Tällainen logiikka vetää hiljaiseksi. Noin miehet ei oo yhtään meitä fiksu.